Kiitos kaikki! Mä oon pakpajalle, että kysyhän My Little Black Mitch Job. Ja tää mikki oli ihan korkealla, mutta mulle kommenteissa muutama antoi erilaisia vinkkejä, miten tonne linnaan pääsis. Ja sitten joku kertoi myös ohimennen siitä kirkosta semmoista juttua, että siinäkin olisi joku salari, joten let's see. Tehän se kirkko nyt eka, koska. Sieltä linnasta mun tietääkseni ei pääse enää pois, kun sinne menee, joten se olisi aika turmiokasta joutua sinne linnaan. Sitten olisi silleen, että miten täältä pääsee pois. Ja tällä jaksolla, jos jää aikaa, niin me ruvetaan keräämään mäni tota taloa tuolla varten. Mutta jos ei jää aikaa, niin sitten se jää seuraavalle jaksoon, niin kuin se nyt koko ajan vaan siirtynyt, koska mäin karulla faktalla mun mielenkiintoaihe tällä hetkellä on enimmäkseen toi niin kuin salaisuudet, koska niitä on nyt täällä. Ennen niitä ei ollut, joten of course mä aloin tutkia niitä. Ja mitä mä oon huomannut, tällä dyydillä vaihtuu nää kaikki täällä joka ikinen päivä. Miksi sä myit jotain tylsiä puisia? Come on! Myy jotain kiinnostavaa, arvokasta, mystistä. Tosi mitä mä tein jollakin mystisellä, arvokkaalla, kiinnostavalla, kun mä oon jo löytänyt sen tunnelin salaisuuden. I don't know. Jotain pitäisi tapahtua, kun mä sytytän kaikki lamput täällä kirkossa. Okei, no täällä on kiinninäinen lamppu. Tai torttu. Kiinninäinen lyhty. No täällä pihalla näytti olevan vain 3. Joten meidän seuraava määränpää on sisäpuoli, missä sitten pitäisi tapahtua niitä happeningejä. Eli, pappi, are you ready for this? Mä en tiedä, mitä tässä tapahtuu, mutta mä sytytän täällä lamppuja, koska sä oot ollut huolimaton pappi ja sä pidät tätä linnaa kirkkoa pimeänä. Niin mä ajattelin, että mä what? Okei, tää on outoa. Mä kävin viime jaksolla just siellä ihmepaikassa. Yhtäkkiä toi kristalli on taas täällä. Resetoituuko nämä mun salapaikat? No se on aivan tyhmä, jos ne resetoi. Vai unohdinko mä taas tallentaa? I don't know. Mä nyt laitoin kaikki päälle. Mitään ei tapahtunut. Puuttuuko mulla joku soihtu vai? Mitään ei ainakaan täällä sisäpuolella tapahtunut. Tää näyttäisi siltä, että täällä ei ole tapahtunut yhtään mitään. Koska täällä ei ole tapahtunut mitään, vaikka mä laitoin kaikki soihdut päälle. Tai sitten voi olla se, että mua on vedetty höplästä, I don't know. Tai sitten joku on joutunut itse, vähän niin kuin se kristallipeili teleportti huijaus, niin joku on saattanut joutua itse sellaiseen nyt, koska täällä ei tapahtunut mitään. Mut no, seuraavaksi meillä olisi sitten kiipeämisoperation sinne linnaan. Nähtävästi ihmeiden aika ei oo ohi. What? Oiks tää se soihtujen vaikutus vai? Tosin mä en tiedä, onko tää soihtujen vaikutus yhtään hyvä juttu. Seuraaksä? Mitä? What is happening? Mitä? Stop! You are so creepy deep, I don't like you very much. No giddy up. Miksi ei mulla mitään raippaa tai mitä voisin piiskata sitä sille, giddy up. No okei, toi nuoli näyttää vähän väärältä, jos multa kysytään, mutta follow me, my friend, oi. Okei, tämä vaatii koodaamista, dudes. Hello, cutie, you are so cute. Mä sain seuraavan hepan, oi, this is so cool. I love it a lot. You are so cute. Mä haluaisin sen mun kämpälle, mutta jos mä oon menossa ton hetkonen, tehdään näin. Otetaan se mun kämpälle ja sitten viedään se sinne. Tehdään kilpi, kun joku sen mä voin lentää kilven avulla. Niin kokeillaan, jos me voitais lentää sen kilven avulla sinne linnaan. Sitten me lennetään sieltä pois, niin me päästään vielä poiskin sieltä, koska mä en halua riskeitä siihen, että mun poroni sanoo bye bye. Mä en halua menettää mun riivattua NS-hevosta ja sen kärryä. Oh my god! Mitä tapahtuu? Joulupukkiko siellä?
joulupukki on vähän väärässä paikassa, jos se joulupukki käyttää leikkiä. Pääsitkö tänne? Ai sä pääsit tänne, kudi kudi kudia. Oi oi, I'm so happy now. Mulla on taas täällä lemmikki. Tosin noilla ei kyllä toistaiseksi mitään mukana. Onks samaa mieltä, poropeura, että noi vaunut on aika vataa? Ihan niinku sillä, että näin se olisi paljon kivempi. Mut noi vaunut, ei niihin voisi laittaa mitään, kun ne lentelee. Tää on vaan muuten vaan semmonen kiva lemmikki dyydilyyli. Mistäs ne vaunut tulee, niin on pakko tulla pian. Ne vaunut taisi upota ikuisesti maan alle. Noi, se mua haittaa, oho. Ja sä oot pian mun pihassani leikkimässä söpöä pikku peuraa, koska you are so cute. Hei lemmik... Petteri Punakuona. Sen nimi voisi olla Petteri, koska se lentää tuolla tavalla. Hei, I'm here. Sun pitää tuoda tänne, et sä voi mennä sinne. Sun pitää tuoda mun pihaan. No niin, tänne näin. Tänne näin, come. Eikö sä oikeesti pääse mun pihaan? Se ei pääse mun pihaan, siellä on näkymätön seinä. No, sä jäät sitten siihen. Toi nuoli ärsyttää mua, mutta sä jäät siihen, oota siinä, mä meen, ei kun hetken, mä muuten tässä kilpi. Eli mitenkäs tää toimii, mun pitäis pystyä lentämään, kun mä oikeesti voin lentää, oh my, mä oikeesti lennän täällä. Okei, kiva puki, onneksi sitä ei ole vielä korjattu, mä pääsen sinne linnaan tämän avulla, thank you game, että sun saan tässä ihania bukeja. Hetkonen, mä en oo menossa kyllä minnekään, koska ilta sarastaa. Mä olin oikeesti, ei kun jaa, mä nukuin niin myöhemmin, mä ajattelin, että en mä oikeesti noin kauan siellä säätänyt ton hevosenkaan, mutta no nyt näyttää vähän paremmalta. Täällä on tällainen hämärä niin sanotusti. Ja nyt sitten lento-operation alkakoon. No niin, te saatte nähdä tämän näytöksen, hyvät herrat. Bye bye, you stupid os, oh my. Nyt menee ehkä vähän liian korkealle, nyt menee liian lujaa, oh my. Oh my, mä lensin melkein linnalle. Tuliks mun kilpi mukana? Jos ei tullut mukana, mä en tiedä, miten mä pääsen täältä enää pois. Onks mun kilpi tossa? Mun kilpi on tässä! Yes, mä pääsen täältä vielä poiskin! Eli näin päästään linnaan! Nice! Ja nyt tutkitaan läpi kotaasin tää place ennen kuin mennään mihinkään. Ja tota hei, miekkoset siellä toisella puolella. Läläs, läläs, lieru, justi pidos. Täällä näin näyttäis olevan siltä, että täällä on tosi ihania taloja. Tosi, tosi, tosi ihania taloja. Jos mennään oikein... mitä tuolla tapahtuu? Hyi, näyttää ällöttävältä, mä en tykkää. Näyttää ällöttävältä, se rakentuu ja ei rakennu ja rakentuu ja... Näin taloihin ei pääse. Nää kaikki on tautta tommosia... Ei sisälle pääsyä ja... Sä oot täällä muuten vaan itlaamassa, sä et tee mitään ja... Sä sitten ikirakennat sitä yhtä kohtaa siinä talossa ja... Sitten täälläkin on jostain kumman syystä, täällä on tällainen... Hi! Hi! Hello, hello! Mä menen tästä omituisesta jutusta tänne. Täällä nimittäin ei näyttäis... Tää on niin randomin näköistä, jotenkin tää on tällainen tyhjyys tälleen, että... Joo, ei täällä mitään. Mä ymmärrän tämän tyhjyyden siitä, että se on semmonen, että... Tuolla on kävelemä henkilö. Mikä dyylyyli tää on? Mistä tää tulit? Mä en nähnyt sua äsken. Mitä, onks ollut koko ajan siinä? En mä nähnyt sua äsken. Tai sit mä oon sokea, mä en nähnyt sen takia. Okei. Hello dudes, eli sä oot Deadbie ja Pran. Mitä kuuluu? Ai ei mitään kuulu. Mitä kuuluu? Ai ei mitään kuulu. Tämä näyttää pahalta. Tätä linnaa ei edes oikeasti ole täällä. Nohohoho, mä oisin tahtonut mennä toi linna ovelle asti. No, I'm so sad. Jos mä otan sen kilven, voinkohan mä lentää ton linnan päälle, kun miettii. Noni, I'm here. Ooh my. Ooh my. Oh my. Se itse asiassa on kiinteä. Kun sinne päälle pääsee, se on kiinteä. Okei, cool. I like it. I like this. Mikä tää on? Mä en tiedä mikä se on, mutta se pitää nyt mun kilpeä tossa. Toivottavasti mä en tipahda minnekään tyhjyyteen. Ei, siinä on joku kaivo. Sitten täällä on joku ovi.
Totenkin mulla on niin hämärä olo, kun mä oon tässä, että ne ei kuulisi päästä, mutta täällä mä oon. Okei, okay. Eli tännekin on tulossa jotain mysteereitä näemmä. Täällä nimittäin on tällainen puoliksi, jostain syystä linnassa on puoliksi umpeen mennyt oviaukko. Ja mitäs täällä? Mä myös sanoin, että älä vaan sano, että tähänkin uppoaa, mutta... Huh! Mä en tiedä, miksi mä säikähdin todella pahasti äsken. Oh no, onks mä jumis täällä? No. Jaa, mä pääsin pois sieltä. Koska mä säikähdin. Mä en tiedä, mitä mä säikähdin, mutta mä säikähdin. Eli täällä näin on tämä linna. Aika coolin näköinen, oikein tällainen jyllähä. Mä en tiedä, pitäisikö mun jättää tää leikki tähän, vai pitäisikö mun mennä tonne vielä kattoon, pääseekö tonne. Kilpi, I need you. Mennään kotia täältä. Heippa, bye bye, ei tule ikävä. Tai itse asiassa tulee ikävä. Mä haluan tänne mahdollisimman pian takaisin, koska mua kiinnostaa. Pääseekö mä tästä vaan juosten läpi, niinku silleen, I coming now, hello, bye bye. Okei, sä oot nyt mun kaveri. Mitä täällä tapahtuu? Mitä täällä tapahtuu? Oi ei! Hello dude, haluatko tulla uudelleen? Se mulla oli kivaa ainakin, oliks sun? Oi ei! No niin dude! Mennään, me ollaan best fredos! Eli jos mä voin mennä tällä tavalla, niin arvakaa mitä mä teen. Mä otan nää mun shoppiin mukaan. Hello, oliko sekin tuo mun shoppiin? Pääseekö tästä läpi vai pitääks mun ottaa oikeesti noin... Okei. Okay. Mun pitää nähtävästi ottaa noin vartteet. Voidaanko me mennä yhdessä tällä? Voidaanko me olla yhdessä täällä kyydissä? Niin kuin silleen... Bestiksi, me ollaan bestiksi. Mä en näe enää mitään. Väärä suuntaa. Ei! Mun kaveri... Oh no, mulla on aivan liian hauskaa. Mun on pakko koittaa tuo ulkopuolella, vois mä sielläkin kantaa näitä ihmisiä tällä kilvellä. Oi hei. No niin, kilpi. Aivan out. Mä haluan pois tästä linnasta. Tää lentäminen tällä kilvellä on itseasiassa aika siistiä. Voinko mä kantaa tän poron? Niin mulla olisi kaksi poroa. Jos mä voisin kantaa tän mun mukana, niin mulla olisi kaksi poroa tuolla. Älä sano! Voi ei. Odottakaa hetki pieni, mä keksin maailman parhaimman asian. Mun Black Myth Shopin kämpästä tulee kaikista siistein kämppä. Sanokaa mun sanoneen. Tai sitten ei. Mä en voi kantaa sitä poroa mun mukanani. Mitä tapahtui? Minne se lensi se poro? No, mulla on just mainio idea. Oh no. No toivottavasti mä voisin viedä edes mun kaverin mukanani. Hei dude, ollaanko bestiksi? Molemmat. Me kaikki kolme. No niin, mulla on ne molemmat tässä mun kilven päällä. Haluatko tuoda sisälle, haluatko olla ulkona? Mä veikkaan, että sä oot tuossa sisällä. Ehkä, maybe. No niin, my Fredo. No niin. Mä haluan sut pois siitä kilven päältä. Please, dude. Pois sen kilven päältä. No niin, Christopher, my Fredo, mitä kuuluu? Nyt sä oot täällä. Mä ajattelin, että mä hain sen kuninkaan vielä, joten venttaa liitte. No niin, eli meillä on täällä vuorella teidän ylhäisyytenne. Mulla olisi semmonen pieni pyyntö tai toive. Mä toivoisin, että mä saisin kuljettaa sut tällä mun kotiani. Onnistuisiko se niinku... Nähtävästi se onnistuu. Eli koska teidän sananne on laki, niin kuningas, mä kuljetan teidät jalomielisesti pois täältä. Teidän ei tarvitse vahtia täällä ketään tai mitään, joten oon metsin valo. Ja oon mun asiakkaiden sisälle syöjä sillä, että sulla toi hieno ase ja mä oon mukamas tehnyt se, sovitaan niin kaikki on vähän uskottavampaa. Sä
Ratakaan painava. Mahduuko sä edes sisälle, kun mun mielestä sä oot vähän iso kokoinen, niin kun sä oot paljon korkeampi kuin me muut, oho. Ai sä mahduit sisälle, hyvä. Hyvä. Hello, katoppas kuka täällä on. Täällä on tällainen vähän isompi herra. Mä haluaisin sut pois sen kilven päältä, niin kuin silleen thank you. Eli täällä on nyt. Kuningas on täällä ja vartija on täällä, okei. Ei te ootte nyt mun bestiksi täällä, eiks jepa. Te ootte oikein hultioisia, iloisia. Mä säädän vielä pari juttua ja sitten nyt luiset kuninkaalla on turvallinen olla täällä, kun nää vartijatkin täältä sillalta on täällä. Joten let's sleepy. Tää mun paikka on kuarantiinissa nähtävästi tällä hetkellä. Let's sleep ja sitten mulla on liikaa ideoita tän bukin takia nytte. Mun pitää saada 100 kultakolikkoa, mulla on vasta 2 kultakolikkoa, että tässä voi mennä jonkun aikaa, mutta toivottavasti tykkäsit tästä jaksosta, joka oli hyvin eriskummallinen, ainakin mun mielestä. Muistakaa painaa sitä matematiikkaa, jos tätä uskaa navalla, muistakaa painaa tilausen pulaa, klikata niin merkkiin 1300 plus pelivideota, ja tältä erää se olisi moikkaa!